Vesipallon tämän kauden mestaruussarjassa on pelattu jo hyvinkin 5 sarjakierrosta, joten tervetuloa SM-sarjan 6. kierrokselle tänne Porin keskustan uimahalliin, kun täällä on alkamassa tämän illan ottelu, jossa vastakkain porilaisjoukkue, kotijoukkue, joka pelaa valkoisissa. Se on Porin Pyrintö ja vierailija sinisissä HSS eli Helsingin Force Simselskap. Tämä kausihan on Porin Pyrinnölle jo 12 ja viime kaudellahan Pyrintö oli kaikkien aikojen parhaalla sijoituksellaan 4. kun siinä tulee ottelun avausmaali. Pasi Rönni antaa hyvin siihen Tommi Lindforsille ja Tomppa tuuppaa pallon maaliin. 1-0, Lindfors siis maalintekijä ja näin Pyrintö on aloittanut erittäin hyvin tämän illan kamppailunsa. Nyt täytyy muistaa, että HSS, joka pelaa siis sinisissä, on maamme maineikkain vesipalloseura. Se on voittanut SM-kultaa peräti 43 kertaa, ensi kerran heti ensimmäisessä mestaruusottelussa vuonna 1908. Siis 80 vuoden aikana 43 mestaruutta, se on todella paljon. HSS, joka nyt juuri on siinä hyökkäämässä, on kuitenkin tällä hetkellä sarjassa 7. toiseksi viimeisenä. Se on voittanut ainoastaan 1 käymistään 5 kamppailusta tällä kaudella. Sillä on siis 2 pistettä ja Porin Pyrintö on 5. aivan tuossa Helsingin uimareiden jäljessä tuon rajan alapuolella, jonka rajan yläpuolelta sitten 1, 2, 3 ja 4 menevät finaaliotteluihin tuon ylempään loppusarjaan ja sitten tuossa jo Pyrinnöllä hyökkäys. Rönni antaa Lindforsille uudelleen, Lindfors vetää, mutta siellä Urpo Okkola torjuu. Näistä joukkueiden kokoonpanoista kerron nyt ensinnäkin vaikka sitten tuon vierailevan joukkueen, kun Pasi Rönnillä on tuolla kulmassa pallo. Hän antaa sen taaksepäin, sitä lähtee sitten Teppo Ojala noutamaan. Hän saa kuitenkin niskaansa siellä Tom Salmisen, joka rikkoo ja näin Pyrintö saa vapaaheiton. Sieltä Ojala Rönnille. Rönni tavoittaa keskeltä Lindfors ja Lindfors antaa taakse siihen Pekka Haavalle. Haapa. Sitten Lindfors, mutta häntä ottaa siellä Kim Jonsson väärin. Vapaari Rönni heittää, mutta heittää pystypuuhun. Niin, HSS:n kokoonpano maalissa siinä Urpo Okkola, sitten kenttäpelaajat 2 Matti Kivioja, 3 Mikael Halma, 5 Kim Jonsson, 6 Leif Blomfeldt, 8 Tom Salminen, 9 Pekka Iltola, 10 Krister Törnqvist ja 12 on Törnqvist ja 13 on Juha Vanninen. Ja Okkolalla on tällä hetkellä pallo. Porin Pyrinnön kokoonpano on tuo vanha tuttu, maalissa Kai Räty. Numerolla 2 Pekka Haapa, 3 Juha Kangasniemi, 4 Jarkko Virtanen, 5 Timo Salonen, 7 Jase Grönlund, 8 Jouko Ketonen, 9 Pasi Rönni, 10 Teppo Ojala, 11 Tommi Lindfors, 12 Markku Nummelin sekä 13 Tero Ojala. Ja näin on peli todella hyvässä vauhdissa. Pyrintö johtaa 1-0 ja saa vaparin tuosta. Jarkko Virtanen antaa sinne taakse ja sieltä lähtee komia Teppo Ojalan veto ja näin peli on jo 2-0. Pyrintö on tosi hyvin aloittanut tämän illan ottelunsa. Ja tämä ottelu, jota seuraatte, alkoi täällä uimahallissa kello 17.30 ja kestää noin tunnin verran. 2-0 ovat siis numerot. Krister Törnqvist lähtee ylös, antaa siihen Vanniselle. Vanninen katsoo, saa vastaansa Ojalan. Vanninen antaa hyvin tuonne Halmalle. Mikke Halma kuitenkin menettää pallon ja näin Kai Räty Pyrinnön maalissa. Lähtee katsomaan mihin heittää. Nykyisenä maalivahti saa heittää jo yli puolikentänkin. Aiemminhan tuo sääntö oli puoleen kenttään asti, kuten esimerkiksi jääpallossa. Ja jääpallosta tulinkin tähän otteluun suoraan, kun siinä tulee hyvää Haavan veto, se kuitenkin pystytolppaan. Niin jääpallossa tapahtui tuolla Porin tekojääradalla tänään sillä tavalla, että mestaruussarjassa nyt ensi kauttaan pelaava Narukerää hävisi siellä Jyväskylän Palloseuralle peräti 2-7. Ottelun tauolla tilanne oli vielä 2-3. Se jääpallosta, mutta nyt olemme sitten jo vetisessä elementissä. Siinä Vanninen vastassa Rönni, Vanninen antaa sinne laitaa, mutta siellä otetaan Törnqvistiä väärin.
Törnqvist tavoittaa keskushyökkääjää eli Salmista. Ja näin tulee HSS:lle vapaaheitto, sen antaa Blomfeldt, sitten pallo toiseen puoleen jo tänne Halmalle. Halman heitto kuitenkin sinne keskelle, jossa otetaan väärin HSS:n pelaajaa, eli Blomfeldt, ja sitten Vanninen antaa pallon sinne vapaaheittäjälle. Jonsson tavoittaa laidasta Blomfeldtin, Jonsson sitten uudelleen täältä Vanninen antaa siihen, ja siinä pallotellaan nyt sitten, haetaan sitä tekopaikkaa, Vanninen Halma, Vanninen antaa toiseen puoleen Blomfeldt. Ja mitä tekee Blomfeldt? Ei mitään, antaa tänne taakse Jonssonille, Jonsson sitten Halmalle. Halma heittää ja näin on ottelu kaventunut 2-1. Maalintekijä siis Mikke Halma, eli Mikael Halma. Aivan oikein sanottuna, Mikeksi hän poikaa kutsutaan noin lempinimeltään. Niin, HSS on jonkin verran menettänyt kasvojaan sitten viime kauden. Esimerkiksi viime kauden jälkeen tuosta joukkueesta poistui 4 runkopelaajaa. Sen lisäksi 2 heidän entisiä vesipalloilijoitaan on lopettanut tämän lajin. Ojala. Hänet ottaa Iltola, kuitenkin Ojala saa siitä vapaarin. Katselee mihin antaa, Virtanen siellä takana ja sitten tavoitetaan täältä Kangasniemeä. Kangasniemi antaa Virtaselle, Virtanen Ojalalle, Ojala tavoittaa Haavan. Haapa saa kuitenkin Halman vastaansa, Halma rikkoo sitten Haapa ja näin rikotaan myöskin täällä pyrinnön toimesta, eli Jase Grönlund tekee virheen siinä, Urpo Okkola heittää pitkän. Jonsson saa annettua hyvin Vanniselle, Vanninen pääsee etenemään, mutta häntä rikotaan. Se on Ojala, joka rikkoo. Vanninen tavoittaa sieltä Salmista, mutta Salmistakin rikotaan. Näin HSS-peli ei kuitenkaan lähde kovin hyvin käyntiin tuosta. Törnqvist tavoittaa sieltä Halmaa, mutta Halma menettää pallon Ojalalle ja sitten tulee räty. Rädyn pitkä veto, Jarkko Virtanen. Ja siitä kun Virtanen lähtee heittoon, yrittää tuollaista lurppua tuonne maalivahti Okkolan yli, mutta ei onnistu. Urpo Okkola. Pekka Iltola. Juha Vanninen. Mutta Virtanen ottaa häntä väärin. Vanninen antaa Jonssonille. Jälleen tulee virhe, se on Grönlund, joka ottaa siinä. Ja näin pitkä veto maalille, mutta räty tulee hyvin paikalle. 5 minuuttia ottelun ensimmäistä erää, aivan hetken kuluttua pelattuna ja 2-1 numerot edelleen, kun Juha Kangasniemi, tuo uimavalvoja, tuo palloa ja heittääkö? Ei heitä, antaa Haavalle. Haapa yrittää pitkää vetoa, mutta Okkola torjuu. Okkolan pitkä heitto ja suoraan maaliin. Siinä oli erittäin hyvä oivallus Urpo Okkolalta. 2-2 on tilanne. Ja melko erikoinen tilanne, että maalivahti pystyy tekemään maalin, mutta näin se tapahtui, kuten näitte. Ottelu on tasa. Vesipallon mestaruussarjahan on maassamme yhtä vanha kuin jalkapallon ja jääpallon mestaruussarja ja esimerkiksi 14 vuotta vanhempi kuin pesäpallon tai 31 vuotta vanhempi kuin koripallon mestaruussarja. Ensimmäinen mestaruusottelu siis 1908, jolloin HSS voitti Helsingfors Idrottsklubin. Ja maaliluvut olivat silloin muistaakseni 7-1, sitähän ne olivat, mutta nyt tässä ottelussa Pyrintöä vastaan 2-2. Muutaman ensimmäisen vuosikymmenen aikana, kun tätä vesipalloa meillä pelattiin, niin mestaruus ratkesi yleensä lähinnä HSS:n taikka Helsingin Uimareiden keskenäisissä otteluissa. Ennen vuotta 1950 näiden 2 seuran lisäksi ainoastaan Viipurin urheiluseura ja Lahden uimaseura yltivät loppuotteluihin asti. Ja Viipuri oli siellä 20-luvun alkupuolella, Lahden uimaseura vuonna 1938.
Ja Lahden uimaseurasta muuten tuli sitten vuonna 1956 myös ensimmäinen Helsingin ulkopuolinen Suomen mestari. Siitä aikaa siis jo yhtä paljon kuin allekirjoittaneen jääpallon piirin mestaruudesta 33 vuotta. Tommi Lindfors, Pasi Rönni, Ojala. Ojala kääntää hyvin Lindforsille. Lindfors taakse Rönnille. Hieman huolimaton syöttö Ojala. Ojala katsoo Kangasniemen, löytää sieltä sitten Lindfors, Ojala. Ja mitä tekee Teppo Ojala? Antaa Kangasniemelle. Kangasniemi heittää, mutta heittää yläpuuhun ja sitten tulee kiire. Sinne menee Leif Blomfeldt. Saa kuitenkin Kangasniemen peräänsä ja nyt kun sitten Blomfeldt vie HSS:n 3-2 johtoon, eipä ainakaan tuosta, siitä tulee vapari. Ojala painaa miestä, ei vaan Kangasniemi painaa miestä sen verran pahasti. Sitten Halma. Häntä painaa puolestaan Lindfors, näin HSS saa tuosta vaparin. Vanninen tavoittelee sieltä hyvin Blomfeldtia, ei vaan Jonssonia, mutta ei onnistu. Jonssonia otetaan kuitenkin väärin, siinä on Haapa vieressä. Sitten Blomfeldt ja näin lähtee yksi pelaaja eli Tommi Lindfors sieltä ulos. Näin näyttää tuolta toiselta laidalta tämän ottelun toinen tuomari eli euralainen Markku Malinen. Ja ottelun päätuomarina on täällä toisella puolella Markku Savinen, 2 Markkua siis ottelun tuomareina. Ja näin ottelun ensimmäinen erä on päättynyt. Olemme tilanteessa, kuten tuolta taululta näkyy, tasatilanteessa 2-2. Markku Savisen vihellykset vielä tähän toisen erän alun eteen, eli toinen erä on alkamassa ja näin Porin Pyrintö sekä HSS ovat ryhmittyneet omiin päihinsä. Markku Savinen viheltää ja ottelun toinen erä lähtee käyntiin ja kun pallo putoaa veteen, näin lähtee myöskin kello sitten pyörimään tuota toista 7 minuuttia. Tässähän pelataan 4 erää, kuten varmasti tiedätte. Tommi Lindfors saa vastaansa Blomfeldtin. Lindfors heittää kuitenkin pitkän tuonne keskelle Rönnille. Rönni saa annettua, mutta Pekka Haapa heittää yli. Näin tulee sieltä maalivahti Urpo Okkola. Pallo Törnqvistille, Törnqvist laitaan Blomfeldtille, mutta häntä ottaa Lindfors väärin näin. HSS saa vaparin ja vaparistahan suoraan ei palloa saa maaliin heittää, vaan se täytyy käydä toisen pelaajan kautta ennen kuin maaliheitto voidaan suorittaa. Jälleen siinä Lindforsin virhe, sitten pallo tulee tänne Törnqvistille, Törnqvist menettää, mutta keskeltä tulee hyvin siinä Salminen, ja uuden kerran Salminen, mutta mies pui nyrkkiä veteen, vetäisi tuohon pystyhirteen, sitten Pasi Rönni. Mitä tekee Rönni? Ratkaiseeko itse tuosta paikasta? Mielestäni ratkaisee, mutta ei onnistunut. Urpo Okkola otti erittäin hyvin. Näin tulee rajaheitto tuosta Porille, eli Pyrinnölle. Tuomari kun näyttää valkoista lippua ylös, niin silloin se on kotijoukkue aina, joka saa vaparin, ja sininen sitten kun on vuorossa vierasjoukkue. Ja hyvä haavan heitto, mutta hyvä oli myöskin Okkolan torjunta. Pekka Iltola tavoittaa Salmista. Salminen on kuitenkin pidettynä. Virtanen ottaa häntä väärin. Salminen saa annettua taakse sinne Halmalle. Halmaa otetaan väärin. Se on Haapa siinä, joka rikkoo. Sitten uudelleen ottaa täällä Grönlund väärin Jonssonia. OSS:n vapari.
Jonsson saa pistettyä, mutta pistää liian pitkän ja näin Räty pääsee pelin mukaan. Ja häntä otetaan nyt sitten puolestaan väärin. Se on Salminen, Tom Salminen, ei vaan Blumfeldt, Leif Blumfeldt, 8 ja 6 menivät silmissäni sekaisin. Mutta sitten hyvä paikka Virtasella ja Virtanen pussittaa. Siellä on 3-2. Porin Pyrintö johtaa. 3-2. Jarkko Virtanen ja hän teki tässä jo tällä kaudella 9. osumansa. Virtanen on muuten yksi niistä pelaajista, joka on Pyrinnön otteluissa tehnyt joka ottelussa tähän mennessä maalin. Vähintään 1 maalin. 3 ottelussa 2 maalia, 2 ottelussa 1 maalin. Pasi Rönni on toinen pelaaja, joka on myöskin joka matsissa kilauttanut tuon keltaisen nahkakuulan verkon perille. 3-2. Iltolan anto sinne Blumfeldtille. Blumfeldt tavoittaa Kiviojaa. Häntä otetaan väärin. Kiviojaa antaa keskeen, sitten taakse sinne Blumfeldt. Ja täällä keskellä Rönni ottaa väärin Halmaa. HSS vaparin Halma. Ja näin Rönni ei uskalla nyt sitten ottaa kuitenkin väärin sieltä. Halma uudelleen. Blumfeldt. Häntä rikkoo Lindfors, sitten keskelle pallo Jonssonille ja häntäkin rikotaan, näin HSS saa uudelleen vaparin. Sieltä tulee kova veto, mutta se torjutaan ja sitten jatkossa Matti Kivioja tasoittaa pelin tilanteeksi 3-3. Tasatilanteessa siis ollaan edelleen, kun toinen jakso on lähes 2 minuuttia täynnä. Reilu 5 minuuttia siis tätä toista jaksoa, sanon jaksoa, toista erää mieluumminkin jäljellä ja tilanne on todella tasa. Teppo Ojala vastaan Halma, Halma rikkoo, Ojala saa vaparin. Sitten tavoitetaan Rönniä, Rönniellä on hyvä paikka, mutta yläpuuhun. Maalivahti Okkolalla pallo. Erikoista kyllä, että HSS kun on lähtenyt tänne Poriin pelaamaan, niin sillä ei ole valmentajaa lainkaan varsinaisesti täällä mukana. Valmentajan nimeä ei tuolta löytynyt, mutta no, valmentaja ei tietysti ainakaan tuolla altaassa tarvita, mutta nyt tarvitsee malttia Jarkko Virtanen. Yritti tuollaista pomppuheittoa, mutta pallo meni siinä yli ja näin tulee maaliheitto. HSS:lle nyt Okkola on hukannut jo pallon, mutta saa toisen sieltä takaansa. Vanninen. Tavoittaa Iltolan. Iltolaa rikkoo toinen ysi, eli Rönni. Iltola sitten siihen Kiviojalle, äskeisen maalintekijälle, mutta näin Pyrintö onnistuu ottamaan pallon. Kai Räty. Jarkko Virtanen. Toiseen laitaan Teppo Ojala olisi siellä vapaana. Kyllä nyt tulee hyvä heitto sinne, mutta pallo menee yli. Ja näin tulee rajaheitto sieltä HSS:lle. Maalivahti Urpo Okkola. Vanninen toiseen puoleen Halmalle, sitten uudelleen taakse Blumfeldtille. Blumfeldt tavoittaa siinä Iltolaa. Häntä rikkoo Haapa. Sitten Kivioja. Mutta Jarkko Virtanen tulee komeasti ja voimalla sieltä, mutta nyt sitten tulee selvä Kiviojan virhe ja näin lähtee mies sieltä ulos. Ja melko erikoinen tilanne tässä, kun Matti Kivioja sai rangaistuksen, niin hän saa uida tuolta läpi kentän ja mennä sitten siitä pois, eikä joudu suoraan lähtemään tuosta rikepaikalta ulos. Nyt vasta mies on tuolla altaan päädyssä. Ja kyllähän sieltä kuitenkin ui takaisin tänne. Sitten Ojala. Rönni. Rönni saa hyvin Virtaselle. Nyt on Virtasella tekopaikka ja pysty. Puuko se on vai... Kyllä se oli maali. Virtanen vetäisi tuonne takakulmaan niin nopean vedon, että sitä ei oikein havainnut edes maaliksi, mutta maalihan se oli. 4-3 Pyrintö johtaa.
Ja näin sitten vahvaa verta sinne HSS:n kentälle lisää, eli Christer Törnqvist menee altaaseen, kun sieltä puolestaan tulee Pekka Iltola pois. Ja näin HSS aloittaa sitten tuon 4. pyrinnön maalin jälkeen. Aloitus väärässä paikassa, eli selvästi pyrinnön kenttäpuoliskolla. Markku Savinen näyttää, että omaan heimoon siitä, ja näin lähtee aloitus. Vanninen vastassa Ketonen, sitten Okkola maalissa. Okkolan pitkä veto, hän tavoittaa sillä Kiviojaa, mutta siellä hän Kivioja rikkoo ja Teppo Ojala saa annettua pallon rädyllä. Haavan lehti havisee. Siinä häntä rikotaan kuitenkin. Haapa uudelleen antaa Ojalalle. Ojala toiseen puoleen Ketosella paikka. Mitä tekee Jouko Ketonen? Ei onnistu. Jouko Ketonen, joka on tullut Porin pyrintöön Porin uimaseurasta, pelasi siellä pari vuotta sitten. Sitten hyvä hyökkäys sieltä HSS:llä. Haapa rikkoo kuitenkin selvästi Tom Salmista ja näin HSS saa vaparin. Sitä lähtee antamaan Christer Törnqvist. Ei anna, vaan antaa pallon keskelle vielä Salmiselle. Salminen taakse Kiviojalle. Silmälasit päässä muuten Kivioja pelaa. Ja sitten tulee Blomfeldt. Kivioja iskee maalin. Ottelu tasan 4-4. Kiviojan toinen maali tässä ottelussa, ja kun Virtanen on niitä tehnyt 2, niin Virtanen on saanut 10 maalia tällä kaudella jo täyteen. Sitten suoritetaan pelaajavaihtoja. Pyrinnöltä ainakin tulevat sinne kehään nyt Jarkko Virtanen ja Juha Kangasniemi. Kentältä lähti Pekka Haapa, niin lähti myöskin Josef Grönlund. Ja näin sitten uutta tulista voimaa kehään. Virtanen vastaan tulee Törnqvist. Räty. Ojala. Siellä otetaan väärin nyt Rönniä. Rönni saa pallon sitten vapaaheittoon. Antaa taakse Ojalalle nuo vanhat uintikumppanukset. Sitten laitaan pallo hyvin tuonne. Se on Kangasniemi. Saa vastaansa kuitenkin Halman. Antaa Virtaselle. Ojala. Ketonen ei kuitenkaan pysty uimaan tuohon palloon kiinni. Jonsson antaa Okkolalle. Jonsson, Halma, keskeltä tulee siinä Salminen heittää ja vetäisee maalin. Se ei ollut Salminen, vaan se on Blomfeldt. Tuo 6 ja 8 täältä selostamosta nähtynä vähän menevät siksakkia. Joka tapauksessa Leif Blomfeldt on maalin tekijä. 4-5 ovat numerot, näin kotijoukkue on 1 maalin häviöllä. Ensimmäisen erän jälkeen tilanne oli siis 2-2 ja nyt tässä toisessa erässä HSS on tehnyt jo 3 osumaa pyrinnön 2 vastaan. Rönni ja Räty. Ojala. Häntä vastassa nyt sitten Salminen rikkoo, pyrinnön vapari. Ja sieltä tulee toinen, siellä rikkoo Törnqvist selvästi, Grönlund. Antaa sinne maalin eteen ja siinä hyvä vippaus Tommi Lindforsilta. Todella hyvä suoritus. Ottelu tasan 5-5. Ja toista erää jäljellä vielä 1 minuutti ja tasanumeroissa siis edetään. HSS:n aloitus aloittamassa Kim Jonsson, pallo taakse sinne Halmalle. Halma tavoittaa Törnqvistin. Törnqvist sitten Jonssonille, mutta häntä rikkoo Ojala. Halma. Pisto keskelle Salmiselle, mutta häntä rikotaan. Rönni rikkoo. Salminen saa annettua hyvin siihen Vanniselle. Vanninen ei kuitenkaan pääse palloon näin. Räty saa pelivälineen, mutta saa myöskin taisteluun mukaan sinne Tom Salmisen. Ja nyt sitten on kiirepaikka Rädyllä mennä omaan maaliin.
Salminen heittää sinne Törnqvistille. Törnqvist antaa taakseen Iltolalle. Iltola Törnqvistille. Siinä Rönni kuitenkin painaa miehen alleen. Ja siitäkös tilanteesta sitten käydään melkoista kopinaa tuolla. Ja tämä tilanne merkitsee sitä, että sieltä tulee rangaistusheitto. Ja asialla on Kim Jonsson. Katsotaan sitten meneekö tuo sisään. Kyllä, Jonsson tekee vuoren varmasti tuosta tilanteesta maalin. Ja 5-6 ovat numerot, puoli minuuttia ottelun toista erää jäljellä. HSS johtaa siis yhdellä maalilla, kun altaaseen tulee Matti Kivioja ja altaasta Christian Törnqvist. 5-6 tilanne. Räty, Kangasniemi, Ojala. Ojalalla nyt on hyvä tekopaikka, sitten tekeekö mies maalin tuosta, mutta häntä painetaan. Se on Kim Jonsson, tuo äskeisen rangaistusheiton suorittaja. Ojala antaa keskeen, mutta Grönlund epäonnistuu. Sitten lähtee uudelleen Jonsson. Nyt on aikaa vähän, 4 sekuntia. Ja nyt lähtee varmasti pitkä heitto, kyllä lähtee, mutta Räty koppaa pallon ja näin toinen erä päättyy. Olemme ottelun puolivälissä. Ja tilanne taululla 5-6, toisin sanoen vierasjoukkue johtaa yhdellä maalilla ottelun puolivälissä. Ottelun taukoa on vielä jonkin verran jäljellä, ei kuitenkaan paljon. Siitä toimitsijapöydästä sitten sen edestä lähtee hetken kuluttua pallo tuonne ottelun, sanoisinko toiselle puolikkaalle, kun HSS johtaa täällä Porin uimahallissa 6-5 tätä mestaruussarjan illan kamppailua. Tänään pelataan myöskin Helsingissä ottelu Kuhat Turun Uimarit, ja Turun Uimarithan on suurin piirtein kolminkertainen mestari viime vuosilta, että Turkuun on tuo valtikka Helsingistä sitten aikojen saatossa lipunut. No en tiedä onko lipunut sana oikea, kun Teppo Ojala vetäisee, mutta Okkola torjuu. Ja näin kolmas erä siis on hyvässä käynnissä. Okkolan anto sinne keskelle, mutta siellä otetaan Iltolaa väärin, se oli Virtanen. Sitten Rönni Rädylle. Räty tulee ja pomppii tuolla altaan matalammassa päässä, jossa vettä täytyy olla vähintään 1,55 m. Virtanen antaa Rönnille ja nytkö tekee Rönni? Kyllä tekee. Siinä oli Rönnin komea pisto, ottelu tasan 6-6. Ja kun lasketaan nuo Rönnin maalit tältä kaudelta, hän on tehnyt ennen tätä ottelua 11 maalia, niin tämä oli hänen 12 osumansa tämän kauden otteluissa, ja tämä on Porin Pyrinnöllä siis 6. ottelu tällä kaudella. Pyrintö on muuten ennen tätä ottelua tehnyt 48 maalia ja omiin on mennyt 10 enemmän, eli 58. Kova tavoite tietysti Porin Pyrinnöllä on, ja se on varmasti sitä, että 4 parhaan joukkoon tässä runkosarjassa ja sitten maaliskuussa niihin jatkopeleihin ylempään loppusarjaan. Mutta katsotaan nyt kuinka tästä käy. Jarkko Virtanen, nyt on erittäin hyvää 3-2 vastaan hyökkäys Pyrinnöllä. Siinä on keskellä hyvin irti Pyrinnön oma mies, eli Timo Salonen, mutta pääseekö? Ei pääse, häntä rikotaan sitten Rönnille pallo tuosta vaparin jälkeen. Onko vapari jo annettu? Ei ole, vaan se annetaan tuosta suoraan rankkarina. Ja näin Timo Salonen pääsee sitten kuittaamaan tuon tilanteen ja kuittaa sen maaliksi. Timo Salonen vie Porin Pyrinnön jälleen johtoon. Numerot ovat nyt 7-6 ja rangaistusheitosta siis tuo maali. Molemmat joukkueet ovat tehneet jo yhden rankkarimaalin. Ja näin Markku Malinen näyttää, että pallo keskelle. Tuo eurolaistuomari siis, tässähän ottelussa piti olla turkulaistuomari
toisena, eli Juha Varinowski, mutta hän on jostakin syystä estynyt ja näin sitten satakuntalaisin voimin Markku Malinen Eurasta ja Markku Savinen Porista vetävät ja vievät tämän ottelun toivottavasti rehdisti ja rehellisesti läpi. Näin on kuitenkin ottelu ollut siistiä, jonkin verran pieniä virheitä siinä on tullut, mutta ei sen kummempaa. Vaparin jälkeen pallo siellä Vannisella, Vanninen antaa sitten viereen, sitten pallo siellä jo Blomfeldtilla, Vanninen. Ja mitä tekee Vanninen, kääntää toiseen puoleen Kiviojalle ja kohta loppuu kyllä poikien hyökkäysaika tuossa. Kohta pitäisi tulla heitto ja sieltä se tulee, mutta se menee yli tuolta Pyrinnön pelaajasta, näin tulee kulmaheitto. Pallo sitten jo Blomfeldtillä. Blomfeldt katsoo paikkaa, ei ole tekopaikkaa, mutta antaa tänne Kiviojalle. Kiviojan heitto kuitenkin epäonnistuu. Kivioja uudelleen. Pallo Vanniselle, sieltä Blomfeldt. Blomfeldt syöttää taakse tänne Jonssonille. Kivioja. Ja sitten toiselta puolelta, mutta näin Blomfeldtin isku menee yläripaan. Kivioja. Ja nyt siellä nostetaan sitten jo miestä yli, eli Teppo Ojala lähtee suihkuun hetkeksi. Ja tuo suihku merkitsee 45 sekuntia, 45 sekunnin systeemit ovat tässä vallalla. Ja näin tulee sieltä HSS:n tasoitus. Ja enpäs päässyt ihan tarkkaan näkemään, nähtävästi maalintekijä oli numero 5 Kim Jonsson. Joka tapauksessa ottelu on 7-7. Minulla valitettavasti ei ole avustajaa täällä tällä hetkellä. Ja taisin sanoa myös, että 45 sekuntia on tuo rangaistusaika, mutta kyllä se on 35. Samoin kun joukkue hyökkää vesipallossa ja esimerkiksi jos vajaa joukkue ei heitä 35 sekunnin sisällä palloa, niin siinä tulee sitten vastapuolelle vapaa heitto. Kuten tulee vapaa heitto nyt myöskin Pyrinnölle. Ojala. Tuomari pyytää palloa, näin rauhoitetaan tilannetta. Ja siellä Malinen näyttää, että vapaa heitto siitä tulee Pyrinnölle. Salonen antaa Lindforsille. Lindfors heittää, mutta maalivahdin käsien kautta yläpuuhun. Ojala. Ja Salonen häntä ottaa Salminen. Salonen saa annettua siihen viereen, mutta näin näytetään sitten vapaaheittoa puolestaan HSS:lle. Halma antaa Okkolalle. Okkolan pitkä veto tavoittaa hyvin sieltä oman, eli Jonssonin, mutta Jonssonia otetaan väärin. Jonsson keskelle Blomfeldtille. Jälleen tulee virhe siellä. HSS saa Vaparin. Blomfeldtin veto, Kivioja. Kivioja heittää, mutta heittää ohi. Ja näin tulee maaliheitto Porin Pyrinnölle. Ja sieltä näytetään kakkosta ulos, eli Kivioja saa rangaistuksen tuosta. Ja Pyrintö vapaa heiton. Rönnillä pallo ja nyt sitten pientä suukopua. Rönni näyttää, että menee ja tekeekö tilaa Rönnille? Ei. Lindfors. Ojala. Grönlund antaa sitten Lindforsille. Rönni. Grönlund. Ojala. Grönlund. Nyt on ylivoimapeli Porin Pyrinnöllä. Nyt pitäisi sitten kyllä tehdä se johto-osuma. Grönlund menettää kuitenkin pallon siinä pahasti Salmiselle. Ja Salminen vippaa, mutta siihen tulee Jarkko Virtanen väliin ja Virtanen tekee maalin. 8-7. Pyrintö johtaa tuolla Virtasen maalilla ja tämä oli Virtasen 3. maali tässä ottelussa, joten erittäin hyvin Jarkolla menee. Toisin sanoen, kun alla oli 8 maalia ja tämä 3. maali, niin se on tällä kaudella Virtasen 11 osuma. Ja veikkaanpa, että kyllä tuossa noita joukkueen parhaita miehiä Virtanen alkaa olla. Hänellähän on takanaan myöskin jo 4 maaottelua, kuten myöskin numerolla 5 Timo Salosella, joka kärkkyy nyt siinä palloa sitten Törnqvistiltä. Ei kuitenkaan onnistu. Pallo Jonssonilla. Vapaa heitto, Ojala hänen edessään. Jonsson antaa tuonne ja sieltä kun tulee toinen vapari, kyllä Grönlund ottaa väärin. Blomfeldt ja Blomfeldt saa annettua laitaan Vanniselle.
Vanninen joutuu vetämään tänne taakse, kun Ojala ottaa väärin siinä Jonsson, ja Jonsson heittää kuitenkin sinne maalille, mutta Räty pääsee hyvin väliin. Ja Räty lähtee. Ojala. Nyt on Virtanen hyvin karussa siinä mukana, mutta pääseekö? Ei pääse nappaamaan. Pallo menee aivan hiuksen hienosti tuosta ohi maalin, mutta joka tapauksessa Pyrinnön kulmaheitto. Jarkko Virtanen, 22-vuotias kauppaopiston opiskelija, ja siinä tulee virhe puolestaan Pyrinnölle. Näin HSS pääsee vetämään sitten vaparin, eli se on Urpo Okkola, joukkueen maalivahti. Vanninen, Jonsson, mutta häntä Ojala ottaa väärin. Jonssonin vapari sinne eteenpäin Törnqvistille. Törnqvist yrittää tuollaista lerkkupalloa, mutta ei onnistu. Räty tavoittaa Rönnin. Ja nyt Jarkko Virtanen hakee täältä keskeltä edestä paikkaa. Hän on kuitenkin pidettynä siinä. Sitten Rönni antaa hyvin Lindfors veto, ja sitten Virtasella vielä paikka. Ei onnistu Ojala. Nyt on hyvä paikka sitten Lindfors. Rönni. Salonen. Grönlund takavippiä. Meneekö maaliin? Kyllä menee maaliin. Melko ovela veto oli tuo Jacek Grönlundin veto. 9-7 kotijoukkue johtaa nyt 2 maalilla. Ja näin alkaa sitten nähtävästi. No, enpäs uskalla tässä vaiheessa vielä sanoa, kun kolmatta erää on jäljellä reilu 2 minuuttia. Joka tapauksessa kotijoukkue johtaa nyt 2 maalilla, kuten myöskin aivan ottelun alussa. 9-7. Blomfeldtin aloitus taakse Iltolalle. Vanninen. Häntä rikkoo Haapa. Vanninen antaa keskeen Iltolalle. Häntä rikkoo puolestaan Salonen. Sitten tuolla rikotaan seuraavaksi jälleen HSS:n pelaajaa. Pallo kuitenkin ja uudelleen rikkomus Rönniltä. Hän rikkoo Halmaa. Ja Grönlund rikkoo siellä jälleen keskellä olevaa Salmista. Pallo sitten tulee tuohon ja tulee myöskin tolpan kautta tuon Blomfeldtin heiton jälkeen Rädylle. Haapa. Vannisen virhe. Rönni. Häntä rikkoo puolestaan Halma. Jonkin verran rikkinäistä tämä peli tässä nyt on. Siellä painetaan miestä hyvin herkästi veden alle. Kuten tuossa tilanteessa se oli jo törkeä temppu. Mielestäni hän oli päässä kiinni Salosta, ja siitä tulee Grönlundin veto. Grönlundin toinen peräkkäinen osuma tässä ottelussa, ja näin 10-7. Timo Salosta kyllä rikottiin melkoisen pahasti tuossa, että siinä tilanteessa, kun Salosella olisi ollut pallo heittotilanteessa, niin merkkaanpa tai veikkaanpa, että 4 metristä olisi lähdetty suorittamaan ottelun 3. rangaistusheittoa, mutta eipä mitään. Grönlund sai pallon täällä vasemmassa laidassa ja tuuppasi sitten pelivälineen komeasti sisään. 10-7 Pyrintö johtaa. Ja näin sitten pientä odottelua siinä ennen kuin saadaan tämä peli jatkoon. 3 maalin ero Pyrinnöllä. Ja nyt veikkaisin sitä, että kyllä Pyrintö on saanut jonkin verran yliotetta tässä ottelussa. HSS:n joukkue, jossa on mukana ainoastaan 9 pelaajaa, ei ole päässyt oikeuksiinsa, ja varmasti tuo krassaa myöskin joukkueja, kun ainoastaan 9 pelaajalla ollaan. Vesipallojoukkueessaan on kaikkiaan 13 pelaajaa, eli 2 kentällistä ja maalivahti. Ja tämä maalivahti on Kai Räty. Rönni antaa eteen Ojalalle. Ojala, mitä tekee Ojala? Ojala tekee maalin. 11-7. Teppo Ojala maalin tekijä, ja näin 4 maalin ero. Se oli Ojalan 4. maali tällä kaudella. Hän on tehnyt 3 ottelussa kussakin yhden rangaistusheitolla vieläpä. Ja näin sitten Ojala vie Pyrinnön 4 maalin johtoon, joten nyt alkaa melko todennäköisesti sitten tuo HSS:n vajaan sikäli, että heillä on mukana ainoastaan 9 pelaajajoukkueen voimat hiipua. Siellä kävi Krister Törnqvist kertomassa jotakin Markku Saviselle, ja siellä kysytään, että paljonko aikaa, ja sen ajan näkee kaikkein parhaiten, kun katsoo ottelukelloa. Sitä on reilu minuutti jäljellä tätä 3. erää, kun sieltä tulee melko lepsu heitto Salmiselta. Ja
kolmatta erää jäljellä, tarkalleen minuutti juuri nyt. Siinä ottaa kuitenkin Timo Salonen väärin Blomfeltia ja melkoinen suukopu käy kyllä nyt tuolla kentällä. Onko se sitä, että HSS pistää nyt meteliksi, kun mitään muuta ei tässä vaiheessa oikein voida. Pekka Iltolaa kuitenkin rikotaan ja siellä Salminen nappaa pallon maaliin. 11-8 on ottelu tällä hetkellä. Salminen siis maalin tekijä, etunimi vielä on Tom. Ja kun sanotaan siihen vielä Tom, niin tulee mieleen esimerkiksi Marion Rung sellaisella laulullaan, joka muistaakseni kävi jossakin Euroviisuissakin. No nyt Euroviisuja ei lauleskella vielä täällä Porin keskustan uimahallissa. Kolmatta erää käymättä vielä 40 sekuntia juuri tarkalleen tällä hetkellä, kun Pyrintö johtaa 11-8. 9 eli Rönni siinä veden alle, 8 eli Salminen oli tuo tekijä. Ja Salosta pidetään jälleen hyvin pahasti tuolla maalilla. Se on Iltola, joka häntä ottaa. Sitten tulee Ojala ja jälleen Iltola rikkoo. Minä heittäisin kyllä nyt tuon miehen tuolta jo kelkkamäkeen paremmille laskettelurinteille kuin tänne. Hän rikkoo siinä jatkuvasti miestä ja tuollaista toistuvasta hommastahan sitten kaveri joskus lähtee ottamaan pienet kylvyt altaan ulkopuolelle. Näin tulee vapari kuitenkin Vanninen HSS:lle siis. Tavoittaa Halman oikealta laidalta. Sitten Salminen siellä maalin edellä, mutta häntä rikkoo Rönni. Salminen saa annettua, mutta antaa hyvin huonosti, saa itselleen pallon, mutta häntä otetaan sitten uusi kerta. Ja nyt tulee melko huono heitto tuonne sivuun. Kolmatta erää jäljellä 15 sekuntia. Pyrintö johtaa 11-8, Pyrinnöllä pallo. Ja nyt on sitten Virtasella mahdollisuus. Antaa Kangasniemelle. Kangasniemi on kuitenkin pideltynä siinä. Ja häntä otetaan melkein housuistakin kiinni. Katso nyt vajua, etteivät lähde ne kaikkein kalleimman päältä pois. Ne siniset verkkarit, eli housut sieltä. No eipäs lähde, vaan aika kului loppuun tuossa. Ja näin on 3 erää pelattuna. 11-8 kotijoukkue johtaa. Ja tässä ottelun viimeisellä erätauolla voi tietysti vähän katsella näitä menneitä aikoja muualtakin kuin HSS:n kannalta. Vuoteen 1975 astihan tämä mestaruus ratkaistiin normaalisti sarjajärjestelmällä. Ja sitten vuodesta 1976 lähtien on ratkaistu mestaruus muutamaan kauden poikkeusta lukuun ottamatta erilaisin pudotuspeli- ja loppusarjajärjestelmin. Ja niin se tulee tapahtumaan loppusarjana myöskin tällä kaudella. Helsingin Uimarit on toinen kova vesipalloseura, joka on tällä hetkellä siis sarjassa 4. 4 pisteellä samassa pistemäärässä Pyrinnön kanssa, mutta sillä on parempi maaliero. Ainoastaan 1 miinusmaali, kun Pyrinnöllä niitä on 10 miinusta ennen tätä ottelua. Nyt se tilanne kuitenkin sitten vähän paranee. Muiden seurojen kuin Helsingin Uimareiden ja nimenomaan tämän HSS:n, Helsingfors Simsällskapin, jaettavaksi on mestaruuksia jäänyt oikeastaan vain pienet rippeet. Helsinkiin on niistä 10 jaettavaksi jääneestä muusta mestaruudesta vienyt Kuhat 3 ja muita mestaruuksia on siis matkannut Turkuun, kuten jo kerroin, 3 kappaletta. Samoin Kuopioon ja Lahteen 1 tuo vuodelta 1938 oleva. Ja 3 viimeisen kauden aikana ei vesipallossa olekaan nähty helsinkiläistä mestaria, eli Turun Uimarit on tuo vallitseva ja hallitseva kunkku tällä hetkellä. Tällä tavalla, kun katsellaan maratontaulukkoakin, niin kyllä siellä Helsingfors Simsällskap on kova ykkönen. Kuhat on siellä myöskin hyvin viimeisten vuosikymmenien aikana kakkosena, Helsingin Uimarit 3. ja vuodesta 1948 lähtien olevassa taulukossa vuoteen 1982 asti. En tiedä, miksi tällainen taulukko on olemassa. Siellä Pyrintö on 10, mutta se on varmasti kyllä sitten plussannut jo tilannettaan viime vuosina jonkin verran. No eipä ehkä sijoitusta, koska siinä on Turun Uimaseura on sen edellä ja Uimaseura on myöskin ollut näissä karkeloissa hyvinkin mukana. Joka tapauksessa ottelun viimeinen erä.
on päässyt jo käyntiin ja 11-8 tilanteessa ollaan. Porin Pyrintö siis johtaa. Ja nyt kyllä tämä 3 maalin ero pitäisi pitää ottelun loppuun asti. Sen verran vahvasti Pyrintö on kyllä pelannut tämän ottelun toisen puolikkaan alun. Eli kolmannessa erässä Pyrintö teki kaikkiaan 6 maalia ja voitti siis tuon erään 6-2, kun hävisi toisen erän 3-4. Siis ensimmäisen erän jälkeen tilanne oli 2-2, sitten toisen erän Pyrintö hävisi 3-4, mutta voitti kolmannen 6-2 ja 11-8 numerot ovat muotoutuneet näistä erälukemista. Siellä Pyrinnölle vapaa heitto, se on Tommi, Juhanin poika Lindfors, sitten Teppo Ojala, Ojalan veto, mutta siinä on erittäin hyvin vastassa Pekka Iltola. Ojalan pisto Lindforsille ja Lindfors nappaa. Hyvä poika. Se oli erittäin hyvä Ojalan suoritus. Eli syöttö Lindforsille ja Lindfors tekee tässä ottelussa jo 3. maalinsa. Lindfors on siis tykittänyt yhtä lailla hyvin kuin Jarkko Virtanen ja tuosta kaksikosta varmasti sitten uskaltaa myöskin veikata jomman kumman ottelun avainpelaajaksi, sanotaan näin, taikka sitten voittaneen joukkueen vahvimmaksi. Voittajasta tuskin nyt on tässä enää epäselvyyttä. 12-8 Pyrintö johtaa, mutta urheilussahan kaikki on aina mahdollista. 4 maalin ero. Se on melko lailla, mutta nyt sitten tulee pieni häsäys siellä ja näin HSS saa pallon. Siellä Lindfors ottaa virhettä itselleen taikka tekee väärin. Ja Salminen antaa Kiviojalle, Kivioja sitten tuonne melkein makuulle siinä Virtasen edessä. Joka tapauksessa HSS saa vapaa heiton, se on Tom Salminen, joka ottaa pallon, antaa sen siihen sitten Jonssonille, mutta jälleen tulee virhe. Jonsson hakee pelivälineen, antaa Halman heitto. 12-9. Eipä olekaan homma vielä ihan selvä tällä hetkellä. Halma on siinä maalin tekijä, Mikael Halma, 12-9. Tämä vesipallo pelinä on melkoisen tuollainen kivan tuntuinen. Ottelu kestää tunnin verran ja seuraavan kerran Pyrintö kohtaa täällä kotihallissaan viime vuoden Suomen mestarin Turun Uimarit ja tuo ottelu pelataan loppiaislauantaina 6. päivä tammikuuta alkaen kello 15.30, että se niin kuin korvan taakse, että jos sattuu sellaisia pakkasia kuin esimerkiksi tänään, niin täällä uimahallissa on jonkin verran tuollainen kivampi ilmastointi, eli ilmasto tosin melkoisen lämmin, mutta eli ylärautaan, kuten sanotaan, rautaisesti käy tuo keltainen kuula. Räty Puhat muuten on mielestäni jonkin verran yllättänyt tällä kaudella. Se on voittanut myöskin kaikki käymänsä 5 ottelua ja sillä on myöskin 10 sarjapistettä. Turun Uimarit siis on pelannut nimenomaan 5 ottelua eikä 4 kuten tässä lehtileikkeessä. Eli sarjatilanteessa on, korjaan sen tuohon, molemmilla joukkueilla on siis 10 pistettä. Kuopion Uimaseura on 6 ottelullaan 8 pisteessä ja sitten Helsingin Uimarit 5 ottelulla 4, samoin kuin Porin Pyrintö 5. 4 pisteessä. Ja sieltä tulee tuomarin pallo, muuten melko harvinainen tilanne tämä, ja palloon ei saa koskea ennen kuin se putoaa veteen, ja siinä tuli sitten virhe Halmalle juuri tuosta syystä. Pallon ei saa koskettaa ennen kuin se on veteen pudonnut tuomarin heittämällä. Virtasen heitto kuitenkin siinä epäonnistuu. Jonsson. Ja häntäkö ottaa Jarkko Virtanen väärin? Kyllä, ja sieltä näytetään Virtasta ulos. Blomfeldt antaa siihen ja toiselta puolelta Kivioja vetää sen yläpuuhun ja näin tulee Porin Pyrinnölle tuosta täältä rajaheitto. Haapa ottaa pallon ja antaa sen varmasti Rädylle, noin tekee. Ja Virtanen sitten täällä kulmassa ja Salonen tulee ja juoksee siihen viereen ja näyttää, että tulee poka ulos.
Ja kolmatta erää on pelattuna jo reilut 3 minuuttia ja sinne menee pallo ja maalin tekijä on hetkinen, enpäs nyt ollut ihan mukana kun seurasin tätä vaihtohommaa täältä. No, eipä sillä ihan väliä, 13-9 joka tapauksessa. Olisiko se ollut Tommi Lindfors nähtävästi tuo maalin tekijä? Nyt olisi tietysti hidastin hyvin paikallaan. Ehkä se oli Tommi Lindfors, tuomarin käsimerkki oli tuo sen verran Malisen Markulla epäselvä, että sain siitä käsityksen, että numero 12, mutta eihän Markku Nummelin ainakaan ole kehässä. Pistetään vaikka Lindforsin piikkiin ja 4. maali, joten siinähän Lindfors on pelannut sitten järkevää peliä tällä kertaa. Vannisen veto ja Rädyn torjunta. Sitten sinne tulee kuitenkin HSS:n mies, mutta Halma vetäisee yli. 4 maalin ero ja 3,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Nyt näyttää kyllä aika vahvasti siltä, että Pyrintö tulee tässä ottamaan pisteet. 2 palloa pelissä ja näin antaa Markku Savinen uuden pallon siihen Haavalle. Pekka Haapa tuo liikuntaa tällä hetkellä opettava porilaiskaveri, ikää 28 vuotta. Kuninkaan yläasteella aivan tässä tämän uimahallin lähettyvillä olevassa koulussa. Sitten Grönlund, hänet painetaan, se on Halma, joka painaa miehen Haavan kautta pallo Virtaselle. Uudelleen Jase Grönlund, mutta häntä painetaan vahvasti, se on Halma jälleen, joka rikkoo tuossa tilanteessa. Grönlund antaa Haavalle Haavan veto, mutta sitä ennen siellä oli jo virhe ja näin HSS lähtee hyökkäykseen. Kuka on valittu? Ja täällä jo kysyttiin, että kuka on valittu ottelun parhaaksi pelaajaksi ja minä veikkaisin, että se on Tommi Lindfors noilla hyvillä maaleillaan. Ja siitä tuli sitten hyvä vetokin Jonssonille, mutta Jonssonin tuollainen lerppuheitto pystytolppaan sitten Jarkko Virtanen, joka on myöskin ollut mahtavalla pelipäällä tänään. Terveisiä vaan sinne pikkusiskolle Evelinalle, mutta tuo heitto kyllä ei mennyt perille. Leif Blomfeldt, häntä rikkoo Haapa. Blomfeldt uudelleen tavoittaa Vannisen. Mitä tekee Rönni? Tekee virheen. Joka rikkoo siinä. Ja sitten tulee heitto Törnqvistiltä, mutta pallo menee Rädystä yli. Näin tulee kulmaheitto HSS:lle. Ja kulmurin antaa sitten lähinnä oleva mies tuolta, eli Vanninen, Juha etunimeltään. Vitsit alkavat kyllä HSS:llä olla kohta vähissä. Reilu 2 minuuttia otteluaikaa enää jäljellä ja numerot 13-9. Blomfeldt. Pitkää pistoa siinä Salmiselle. Salmista rikotaan. Sitten tulee Halma. Ja sitten rikkoo Lindfors uudelleen Salmista. Halma. Nyt on HSS:llä kiire. Jonsson. Pitkä veto tolppaan. Ja sieltä lähti nyt sitten Lindfors jo vähän taas kävelemään ulospäin. Ei kävele kuitenkaan, koska tuossa on sen verran vettä. Ja ottaa sitten osaa peliin, kun tuo rangaistusaika hikkojeni kerran alkaa umpeutua. Haapa pääsee vetäisemään ja tekee maalin. 14-9 Pekka Haapa. Se oli Haavan ensimmäinen osuma tässä maalissa ja kauden 5. maali miehelle. (14-9), 5 maalia eroa ja näin näyttää kyllä todella vahvasti siltä, että Pyrintö nappaa tässä ja varmasti tulee nappaamaan 2 sarjapistettä ja nousee tällä tavalla 6 pisteeseen. HSS pysyy sitten 2 pisteessä. Kangasniemi rikkoi kuitenkin siellä Kiviojaa, sitten Haapa rikkoo Salmista. Uudelleen tulee rike sieltä, vaikka pallo oli jo Pyrinnöllä. Blomfeldt menee heittämään tuon vapaarin, heittääkö sen Salmiselle?
ei pääse heittämään laikaan, kun Rönni ottaa siinä miestä. Nyt tulee Salmiselle pallo sitten uudelleen ja pitkä veto ja sinne uppoaa. Se oli Leif Blumfeldt, joka tekee numeroiksi 14-10. Kuten huomasitte, niin vesipallossa pitää käyttää myöskin sitä, mikä on tuolla korvalappujen välissä. Siinä joskus pystyy puijaamaan ja huijaamaan vastustajan maalivahtia tuollaisilla korkeilla löysillä vedoilla, kuten Rätyä on muuten huijattu jo tänään 2 kertaa. No niin, siinä nyt sitten bioteknologian opiskelija Kuopiosta matkaa, pitkä matka tänne Poriin, mutta hyvin mies on sieltä aina lähtenyt tulemaan talvikelilläkin pielellä. Sitikalla sitten matka taittuu hyvin, 420 kilometriä on matkaa. Kangasniemi. Okkola tulee väliin, tulee sieltä takaa. Ojala ei tavoittanut palloa. Urpo Okkola. Kun ottelun viimeinen peliminuutti on käynnissä, Pyrintö johtaa 14-10 ja tulee myöskin voittamaan tämän ottelun Vanninen. Siinä tavoitellaan Törnqvistia, Rönni rikkoo häntä, Törnqvist heittää siihen keskelle ja siitä tulee kavennus 14-11 ja maalintekijä on Kim Jonsson. Peli ei ole vielä loppunut, kuuluu tuolta Porin Pyrinnön vaihtoaitiosta ja näinhän se on totta, 14-11 on siis ottelu tällä hetkellä. Jonsson oli maalintekijä, merkkasin tuohon 15 maalia, Jonssonin numero on 5 ja siinä sekoili sitten vähän kynän ja tuo aivokopan välinen ajatusrata. Joka tapauksessa Teppo Ojala. Salminen. Ja siellä on hyvin, nyt sitten olisi ollut Jonsson täällä vapaana, mutta sitä HSS:n puolustajat eivät oivaltaneet. Siinä on kytiksessä tämä Kim Jonsson edelleen täällä Porin Pyrinnön kenttäpäädyssä. Siinä yritetään nyt sitten sellaista tilannetta, että kun saadaan pallo pitkänä tänne, niin siitä vaan Jonsson matkaan. Hän on aivan yksin täällä päädyssä, mutta nyt Juha Kangasniemi tulee siihen. Ehtiikö, mutta ei ehtinyt. Mahtava maali. Pitkä heitto tuolta maalilta Jonssonille ja näin. Sky Radio, non-stop soft pop. Oikein hyvää sunnuntai-iltaa ja tervetuloa mukaan miesten vesipallon SM-sarjan otteluun Porin Pyrintö Kuhat Helsingistä.
Tämä ottelu pelataan kuten näkyy täällä Porin keskustan uimahallissa. Veden pinta on korotettu lähes ääriään myöden niin, että sitä tuolla matalassa päässä on vaadittavat 155 senttiä. Tänään pelataan myös ottelu Tikkurilan Lohet vastaan vallitseva Suomen mestari Turun Uimarit, kun siinä kotijoukkue jo meni 1-0 johtoon. Ja tällä tavalla tämä ottelu on melko miellyttävissä puitteissa alkanut täällä keskustan hallissa. Vierailiva Kuhat oli viime kaudella 5, Porin Pyrintö 4. Ja tuo 4. tila, kuten varmasti ehkä tiedätte, on Porin Pyrinnön paras kautta aikojen. Ja katsotaan sitten vähän joukkueiden kokoonpanoja tässä illan kamppailussa. Kuhilla maalissa 1 Jyrki Hiltunen, kentällä 2 Vesa Vento, 3 Matti Isomursu ja siinä sitten jo porilaisten hyökkäys jälleen 4 Timo Vento, 5 Pekka Vento ja tällä tavalla Pasi Rönni tekee jo tilanteeksi 2-0. Pasi Rönni siis mies, joka on jokaisessa käydyssä Pyrinnön ottelussa tähän mennessä tehnyt ainakin vähintään 1 maalin. 4 ottelussa 1 maali, 3 ottelussa 2, 1 3 ja 1 ottelussa peräti 4 maalia. Nimenomaan Kuopion uimaseuraa vastaan. Ja lisää noita nimiä: 6 Petri Pärni, 7 Jyrki Luomi, 8 Raimo Bagman, 9 Jussi Sutinen, 10 Petteri Maukonen, 11 Eero Sutinen ja 13 Kari Ruusu-Noksa. Siinä Kuhien kokoonpano, kun Kuhilla on nyt hyökkäys tuolla Porin Pyrinnön päädyssä, ja Kuhat te tunnette noista sinisistä pelimyssyistä. Kotijoukkueellahan on aina valkoinen myssy. Siellä Jussi Sutinen, hänellä vapari, tavoittaa keskeltä Pekka Ventoa, entistä maajoukkuemiestä. Vento antaa sieltä vaparin ja sitten tulee siinä, mutta hyvä, Kai Rädyn torjunta ja näin tuosta tulee kulmuri. Ja Porin Pyrinnön maalissa siis Kai Räty. Muut pelaajat: 2 Pekka Haapa, 3 Juha Kangasniemi, 4 Jarkko Virtanen, 5 Timo Salonen, 7 Jase Grönlund, 8 Jouko Ketonen, 9 joukkueen kapteeni Pasi Rönni, jota tavoitellaan siinä juuri. Rönni pääsee, mutta häntä ahdistaa sitten Jussi Sutinen virheellisesti ja näin Pyrintö saa tuosta vaparin. Rönni antoi Saloselle, Rönni uudelleen. Tavoittaa täältä toiselta puolelta Tommi Lindforsin ja numerolla 10 hän pelaa sitten Teppo Ojala. Lindforsin numero on 11. Siellä pallo Grönlundilla, Rönni antaa Pekka Haavalle, Haappa tavoittaa Lindforsin, Lindfors antaa Grönlundille. Grönlund tavoittaa Rönnin, saa vastaansa kuitenkin siellä Jussi Sutisen ja sitten kova veto tuolta perältä, mutta eipä onnistuta. Siinä oli vielä Jarkko Virtasellakin jatkossa hyvä paikka tehdä tuosta 3. osuma. 2-0 Porin Pyrintö johtaa, kun Timo Vento, joukkueensa kapteeni, antaa pallon pitkänä tuonne eteen Ruusunnoksalle. Ruusunnoksa heittää, mutta Kai Räty torjuu. Kai Räty, 192-senttinen opiskelija, opiskelee tuolla Kuopion puolessa. Rönni tavoittaa Salosta, mutta Salosta otetaan väärin. Siinä on Petteri Maukonen, joka vetäisi miestä virheellisesti. Nyt kuitenkin tulee Sutinen, Jussi Sutinen nimenomaan. Eero Sutisen numero on 11. Ja siinä Grönlund nyt sitten hukkasi pallon ihmeellisesti, mutta sai paikattua vielä tilanteen uudelleen. Ruusunnoksa tavoittaa keskeltä sieltä kanssapelaaja eli Petri Pärniä, mies joka on pelannut 2-3 vuoden ajan myöskin maajoukkueessa. Hänellä on reilusti yli 10 maaottelua tilillään. Kai Räty. Tällä ottelulla on sikälikin melkoinen merkitys Porin Pyrinnölle, että mikäli Pyrintö aikoo 4 parhaan joukkoon, niin tämä ottelu olisi voitettava ja siinä tulee Jase Grönlundin kova heitto. Näin ottelu on jo 3-0. Niin, Pyrintö on tällä hetkellä sarjassa 4. 8 pisteellä. Kuhat on sen edellä 12 pisteellä. Turun Uimarithan johtaa sarjaa puhtaalla pelillä 18 pistettä 9 ottelusta. Kuopion uimaseura on 2. pistelaskun mukaan. Kuopiolla on pisteitä 16. Sitten Kuhat 3. 12 pisteellä, Pyrintö 4. 8.
Ja sitten tuon viivan alapuolella on Jyväskylän Saukoilla ja Helsingin Uimareilla on 6 pistettä, HSS:llä 2 pistettä ja Tikkurilan Lohet pitää perää 0 pisteellä. Eli tänään siis Tikkurilan Lohet, joka on jumbona, kohtaa Turun Uimarit, joka on puolestaan sarjakärki. Ja pallo siellä Pekka Vennolla, mutta sieltä tulee sitten vapari pyrinnölle. Räty tuolla matalammassa päässä antaa Rönnille. Rönniä rikotaan, se on Vesa Vento, muuten kaveri, joka on aiemmin pelannut maajoukkueen maalivahtina, mutta nyt pelaa numerolla 2 siis tuolla kentällä. Petri Pärni lähtee kuljettamaan eteenpäin. Joulukuun 16. päivä, kun nämä joukkueet kohtasivat Helsingissä, silloin Pyrintö voitti siellä 9-7, joten melko hyvin tämä alkukin on nyt tässä sitten mennyt. Kuhat on todella sarjassa tuossa Pyrinnön edellä. Ja sitten Vento, mutta Vennon veto menee yli, nimenomaan Vesa Vento, tuo ex-maajoukkueen maalivahti. Räty. Rönni. Ja sitten katsotaan varmasti Salosta, eipäs vaan tuonne laitaan Ojalalle. Teppo Ojala otetaan kuitenkin väärin, se on Jussi Sutinen siinä. Sitten Salosella pallo. Näin tulee täältä Kimakka. Juha Varinouskin turkulaistuomarin vihellys ja hän näyttää, että pallo Pyrinnölle. Grönlund antaa Ojalalle. Rönni. Ojala. Rönni uudelleen. Grönlund. Hyvin pyörii tuo peli, mutta nyt pitäisi sitten löytää aukko tuosta, mistä vetää se. Grönlund vetää, mutta pallo suoraan siinä Pärnin käden kautta Pekka Vennolle ja Vento antaa sitten maalivahti Jyrki Hiltuselle. Eero Sutinen numero 11. Pääsee etenemään, mutta sitten tulee Tommi Lindforsin eteen ja sieltä tulee kova veto 3-1, kaventaa tilanteen Timo Vento. Timo Vento siis tuon äskeisen maalin tekijä. Siinä oli nopea tuollainen siirto puolelta toiselle ja sen jälkeen sitten heitto, jota Kai Räty ei pystynyt poimimaan itselleen. Pyrintö aloittaa tuosta keskeltä, siinä on Rönni, antaa taakse Räbylle ja näin lähdetään sitten mies miestä vastaan uimaan tänne Kuhien kenttäpäätyyn. Juha Kangasniemi, tuo nuori uimavalvoja, tavoittaa sieltä Salosta. Salonen ei saa palloa, pallon ottaa Eero Sutinen. Ja kuten ehkä kuvastakin havaitsette, muutamilla Kuhien pelaajilla on, siellä on ainakin pari pelaajaa, numero 8 Raimo Backman ja 11 Eero Sutinen, jotka pelaavat mustassa pelimyssyssä. Normaalisti, kuten lähetyksen alussa kerroin, niin tuo väri on sininen. Vesa Vento antaa toiseen puoleen Pärnille. Pärni saa uudelleen pallon itselleen. Heittää, mutta kädestä yli. Ja tällä tavalla tulee kulmuri sieltä. Se on Jussi Sutinen, joka antaa sen nopeasti. Sitten Vento. Ja tänne toiseen laitaan. Siitä lähtee kova isku, mutta Pekka Vento ei onnistunut tuossa heitossaan ainakaan maalaamaan. Joka tapauksessa tuosta tulee kulmuri. Vai tuleeko siellä rangaistusheitto? Ei vaan. Näin on tapahtunut tosiasia. Ja heittämään menee Petri Pärni, mutta Kai Räty torjuu. Todella upea torjunta. Siinä Räty otti kyllä todella hyvin tuon pallon kiinni ja sieltä lähti kyllä sitten jo Pärniltä toinenkin tuollainen vippaskonstiheitto taaksepäin, mutta ei onnistuneesti. 3-1 numerot edelleen taululla, kun ensimmäistä erää, ensimmäistä pelattavasta 4 on reilu minuutti jäljellä. Kangasniemi antaa taakse Saloselle. Sitten uudelleen Kangasniemi tavoitti Rönniä, mutta siihen tuli väliin Vesa Vento. Ja 1 minuutti on tätä ensimmäistä erää jäljellä. Pyrintö johtaa hyvän, todella salama-alun jälkeen 3-1.
Pyrintähän on pelannut viimeksi 7. päivä joulukuuta, jolloin se hävisi Kuopiossa Kuopion uimaseuralle 12-7. Sitä ennen Pyrintö pelasi täällä erittäin hyvän ottelun loppiaisena, hävisi Turun uimareille ainoastaan 15-18. Ottelussa tehtiin siis kaikkiaan 33 maalia. Kangasniemi, mutta ylähirteen, ja näin pallon menee ottamaan Jussi Sutinen. Ja nyt on sitten tarkat paikat siellä, kun Raimo Bagmanilla on pallo. Pääseekö mies heittämään? Ei päässyt. Räty pääsi siihen väliin. 16 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Ja kotijoukkueella 2 maalin johto. Pekka Haapa. Ja nyt rauhallisesti pitäisi toimittaa tuo pallo edemmäs Teppo Ojalalle sinne. Ojala ottaa kuitenkin väärin siellä Sutista, ja näin Kuhat saa pallon. Ja nyt lähtee nähtävästi maalivahdilta pitkä veto, koska aika päättyy. Eipä se ehtinyt Jyrki Hiltunen tuota palloa enää peliin toimittamaan, ja näin ensimmäinen erä on päättynyt. Lukemat ovat taululla Porin Pyrinnön hyväksi 3-1. Kaikki on näin valmistaa ottelun toiseen erään, kun ottelun tuomari Juha Varinovski, tuo turkulaisinsinööri, pudottaa pallon sitten veteen. Joukkueet lähtevät tuolta omasta päädystä uimaan, ja näin on pallo vedessä. Jarkko Virtanen menee ja kauhaisee pelivälineen Rönnille. Rönni antaa Grönlundille. Jasek sitten heittää takaisin tänne taakse Kai Rädylle. Rädy tavoittaa Rönnin. Rönni saa kuitenkin siinä vastaansa Pekka Vennon, entisen maajoukkueen miehen. Ovatko pojat nähtävästi pelanneet samaankin aikaan maajoukkueessa? Kaiken todennäköisyyden mukaan. Tuntevat varmasti hyvin toisensa. Vesa Vento saa vastaansa Salosen. Salonen läimäyttää kuitenkin väärin, ja näin Kuhat saa tuosta vaparin. Vento heittää sinne toiseen puoleen. Sitten tavoitellaan tuosta keskeltä Pärniä. Pärni antaa Sutiselle, Jussi Sutiselle, mutta häntä ottaa siinä Grönlund, mutta joka tapauksessa Porin Pyrintö saa tuosta vaparin, ja pallo tulee Rädyn kautta peliin hyvin tuonne oikeaan laitaan Rönnille. Ja mitä tekee Rönni? Pasi heitä nyt siitä sitten yli jo. Vippauskonsti ei onnistunut tuo heitto, ja näin nuo 3-1 Pyrinnön johtonumerot säilyvät. Jos katsotaan aikaa taaksepäin, niin viime kaudella nämä joukkueet, nimenomaan Kuhat ja Pyrintö, olivat joukkueita, jotka tekivät kaikkein eniten virheitä sarjassa. Kuhilla kaikkiaan 111 virhettä, Pyrinnöllä 109, kun Helsingin Uimarit ja Turun Uimaseura tulivat 102 virheessä. No, pahoja poikia oli Pyrinnöllä tuplatenkin sinne kärkeen, mutta katsotaan tuo tilanne. Siitä pallo tuonne keskeen, siellä tavoitettiin hyvin, Pekka Vento tavoitti hyvin siellä Jussi Sutista. Sutisella pallo, hän antaa sitten tuonne taakse pallon Ruusunoksalle. Ruusunoksa jättää Sutiselle, Sutinen numero 9 siis tuolla. Sitten Ruusunoksa, ja näinkö sitten kun Jasek Grönlund on tuossa kärsimässä rangaistusta, pääsee Kuhat ylivoimalla pyörittämään tuota peliä melko mallikkaasti. Ja sitten tietysti ratkaisua odotetaan, mistä se tulee, lähteekö se tästä. Kyllä se lähti, mutta ei ratkaisevasti. Se oli Petri Pärni, jonka heitto pystyttiin eliminoimaan. Pärni uudelleen kulmurista. Pärni saa pallon takaisin Eero Sutiselta. Sitten sinne lähtee veto, eli maalintekijä on Jussi Sutinen, ja hän on kaventanut Pyrinnön johdon 3-2. Jussi Sutinen siis maalintekijä. Pekka Haapa tulee tuolta vaihtopenkiltä kentälle, ja näin Pyrintö aloittaa. Salonen jättää pallon Rädylle. Tommi Lindfors lähti tuosta äsken pois altaasta. Sitten siellä on kentällä Grönlundilla pallo sitten Saloselle, mutta siellä Salonen ottaa virheen, ja näin lähtee Jyrki Hiltuselta pallo edemmäs. Ruusunoksa tavoittaa keskeltä Pekka Ventoa, ja näin tulee tuosta vapari. Vento, Pekka nimenomaan, antaa eteensä sinne Pärnille, mutta tuo heitto epäonnistuu.
Toista erää pelattuna jo 2 minuuttia ja numerot 3-2, kun pallo Teppo Ojalalla. Ojala tavoittaa Salosta. Salonen on pidettynä tuolla keskushyökkäjän paikalla. Saa annettua kuitenkin hyvin laitaan, mutta Grönlundin kova käsi ei nyt totellut sitten toivotulla tavalla, vaan Hiltunen sai pallon kiinni ja heittää sen eteensä Pekka Vennolle. Pekka Vento saa kuitenkin Grönlundin peräänsä. Katsotaan mitä tuosta kaksinkamppailusta syntyy. Vento yritti tuollaista roikkupalloa, mutta Räty oli valppaana ja sitten tulee Rönni. Ojala. Häntä ottaa nyt sitten väärin Ruusunnoksa siinä. Painaa miehen veden alle. Grönlund saa heitettyä Saloselle, mutta Salosta otetaan, mutta Salosen veto menee jonkin verran yli maalin ja tällä tavalla tulee tuosta maalivahdille pallo ja peli pääsee jatkumaan. Vesa Vento. Ja siinä Jase Grönlund ottaa väärin Petri Pärniä. Pärnillä pallo antaa taakseen siihen Pekka Vennolle. Ja Pekka Vennon pitkä veto, mutta suoraan Kai Rädylle. 1 maalin johto pyrinnöllä. Pekka Haapa. Haapa tavoittaa toiselta puolelta sitten Jarkko Virtasta, mutta epäonnistuu. Siellä on 2 Kuhien omaa miestä taistelemassa pallosta ja melkoisen erikoinen tapaus. Siinä tulee kulmuri tuosta tilanteesta, kun 2 Kuhien pelaajaa sotkeutui siellä toisiinsa. En tiedä sitten näkivätkö kaverit, että Pippo Myssy toisella on. No siinä on kova veto, se on Timo Salonen, joka vie pyrinnön 4-2 johtoon. Timo Salonen on siis maalin tekijä ja Salosellahan on noita maaleja melko paljon tältä kaudelta. Hän on tehnyt kaikkiaan 16 maalia. Tämä oli Salosen 17 maali tällä kaudella. Hän on melkoinen tykki, tuo pitkä keskushyökkäjä, kaverilla pituutta 191 senttiä, ikää 27 vuoden verran ja uimavalvoja sekä merittilistalla myöskin 4 pelattua maaottelua. Siis äskeisen maalin tekijä Timo Salonen. 4-2 numero. Pekka Vento antaa taakse siihen Maukoselle ja Vento uudelleen. Häntä ottaa pyrinnön Ojala. Ja melko kimeä on tuo Varinouskin pillin ääni, kun hän siihen puhaltelee, niin kyllä varmasti kuuluu tuonne myöskin korvien suojauksien alle, kun tulee Vento, Vesa Vento nimenomaan antaa toiseen laitaan. Ja tällä tavalla ylivoimalla jälleen Kuhat pyrki ratkaisuun, mutta ei onnistunut. Jarkko Virtanen on nyt täällä huililla, eli hän on kärsimässä saamaansa rangaistusta. Ja rangaistuksen pituushan on noin 35 sekuntia. Näissä hommissa, kun siinä tulee kavennus 4-3, maalintekijä on Petri Pärni. Pärni pääsi siis ylivoimalla tuossa kaventamaan jälleen pyrinnön johdon ainoastaan 1 maaliin. Samalla Kuhat suorittaa vaihtoa siellä. Altaasta tuli pois Jussi Sutinen ja sitten uutena miehenä sinne menee numero 3, Matti Isomursu. Pyrinnön aloitus kuitenkin Räty. Katselee mihin heittää. Tavoittaa Virtasen. Virtanen sai Ruusunnoksan kuitenkin vastaansa siinä. Sitten Ojala tavoittaa Salosta, mutta Salosen veto menee jo toistamiseen jonkin verran yli maalin ja näin lähtee Kuhat hyökkäykseen. Pitkä Hiltusen veto tänne Ruusunnoksalle. Ruusunnoksa saa annettua siihen keskelle aivan vapaana olevalle Pärnille. Pärnin heitto kuitenkin yläripaan ja sitten Kai Räty puuttuu peliin. Saako pallon? Kyllä. Häntä ottaa siinä väärin Petteri Maukonen. Näin Pyrintö saa vaparin tuosta. Ja 4-3 numeroissa siis olemme, kun toisen erän 5. minuutti on kohta täyttymässä. Ja sieltä tulee Kuhien vapari. Maalivahti Jyrki Hiltunen on mies, joka toimittaa pallon peliin, tavoittaa Isomursun ja sitten tulee toiseen puoleen Ruusunnoksa. Lähtee hyökkäykseen, Grönlund tulee häntä vastaan siihen.
Haapa ottaa kuitenkin väärin siellä Ventoa, Timo Ventoa, joukkueen kapteenia. Tässä joukkueessa siis 3 Ventoa, ei ihan Vento-vieraita, mutta vieraita kuitenkin. Timo Vento ei saa annettua Pärnille. Kuitenkin Kuhat saa tuosta vapaarin. Ruusunnoksa. Häntä ottaa Grönlund väärin ja näin uudelleen Kuhien vapaari. Sitten pallo tuohon Maukoselle. Maukonen saa vapaarin siitä, mutta heittää suoraan Virtasen käteen. Nyt on Pyrinnöllä sitten tilaisuus pistää yksi paremmaksi. Tilanne 4-3 on johto tällä hetkellä, kun Teppo Ojala painetaan sinne veden alle. Ja veden alle painamisestahan sitten joukkue saa vapaarin. Virtanen antaa Ojalalle hyvin eteen. Mitä tekee Ojala? Vetää takakulmaan, ei vedä, mutta siellä on Grönlund ja hyvä. Oi. Siellä oli täysin tuo takakulma vapaana, mutta harmikseen Grönlund iskee pallon pystyhirteen. Ja sitten kova pitkä veto Vesa Vento. Tuleeko jujutus nyt yli maalivahdin? Ei vaan kova veto. Ja ottelu on tasan 4-4. Vesa Vento on maalin tekijä. Reilu minuutti aikaa ottelun toista erää, kun taululla tasalukemat 4-4. Porin Pyrintö aloittaa. Siinä ovat Rönni ja Salonen vierekkäin. Salosella pallo. Siinä odotetaan vielä Kuhien Pekka Vennon tuloa tuonne omaan kenttäpuoliskoon. Räty. Teppo Ojala saa siellä Ruusnoksan vastaansa ja sitten ottaa väärin Timo Vento Salosta. Ja Salosen hyvä pisto ja näin tuossa tuli kuitenkin vapaari tuosta tilanteesta, vaikka pallo meni maaliin, sitä maalia ei hyväksytty. Ruusnoksa saa vastaansa Ojalan. Ojala tulee mallikkaasti ja siinä nyt Ojala otti sitten väärin Kuhien Ruusunoksaa. Pallo joka tapauksessa Timo Vento. Heitti sinne Pekalle ja saa sitten itse uudelleen pallon ja Rönni torjuu hyvin tuosta aivan veden pinnasta. Kari Ruusunoksa. Ja siinä Salonen ottaa väärin Timo Ventoa. Kaimapojat siinä vastakkain ja sitten Pekka Haavan on otettava väärin tuossa Petri Pärniä. Ja Kuhilla edelleen pallo, 4-4 tilanne ja toinen erä, sen viimeinen puolikas minuutti on menossa. Kun siinä tulee yllättäen Pärnin veto ja näin Kuhat on siirtynyt ensimmäisen kerran tässä ottelussa johtoon. Se johtaa nyt 5-4. Petri Pärni oli siis maalin tekijä. Se oli miehen toinen maali jo tässä ottelussa. 25 sekuntia toista erää jäljellä. Näin ottelu lähenee puoliväliään, kun Kuhat on siis mennyt nyt yhden maalin johtoon. Rönni, mutta häntä ottaa väärin siinä Maukonen. Sitten pallo sinne Saloselle. Siellä on jo Timo Vento ottaa Timo Salosta ja näinkö sitten näytetään äijää sieltä ulos kehästä. Kyllä. Näin on ja näin pääsee Pyrintö, kun Pekka Vento joutui tuolta ulos yhden ylivoimalla tekemään maalin. Se on Tommi Lindfors. 4 sekuntia tätä ottelun toista erää jäljellä, kun Tommi Lindfors tasoittaa tilanteeksi 5-5. Eli ensimmäinen erä täällä päättyi Pyrinnön 3-1 johtoon ja tämä erä on tällä hetkellä 2-4. Toisin sanoen tasalukemissa, kun Räty yrittää heittää sitten viimeisellä sekunnilla tuon pitkän vedon. Joka tapauksessa ottelu on puolivälissään ja tilanne on tasan 5-5. Näin ottelun tauko alkaa olla takana ja lähdetään tasatilanteesta 5-5 ottelun kolmanteen erään. Ja näin on pallo pudonnut ja Pyrintö voittaa tuon tilanteen. Ja näin katsotaan sitten mitä Pyrintö nyt vastaa tähän kolmannen jakson alkuun. Tuo toinen erä oli Porilta vähän huono. Se päättyi Kuhien 4-2 voittoon, mutta
tilanne kuten todettu tasan 5-5. Ja siellä pallon kanssa Petteri Maukonen. Sitten veto jo tuonne keskeen ja siellä yritti Timo Vento ovelaa jujutusta, mutta ei onnistunut. Näin on kolmas erä siis todella jo hyvässä vauhdissa ja tasanumeroissa 5-5 ollaan, kun siellä vitonen eli Kuhien Pekka Vento painetaan haavan toimesta veden alle ja näin Kuhat saa siinä vaparin ja sitten Ruusunnoksa pyörii siellä. Oliko niin, että Jarkko Virtanen oli miehessä melkoisesti nähtävästi kiinni? Kyllä Ruusunnoksa sai siitä vaparin ja sitten Vento, mutta vetää pystypuuhun. Siinä on Pärni sitten tuossa keskellä hyvin vaarallisen näköisenä. Pallo kuitenkin tänne Isomursulle. Ja sitten jo sieltä ylähirren kautta yli ja näin tulee Pyrinnön hyökkäys. Ja Varinowski näyttää sieltä kaveria ulos kentältä. Se on Ruusunnoksa, joka ottaa väärin siellä ja näin Pyrintö pääsee ylivoimalla sitten kehittämään hyökkäystään. Ojala, Lindfors, Ojala. Ja mitä tekee Teppo Ojala? Antaa Rönnille toiseen laitaan. Sitten Ojala uudelleen. Lindfors, Haapa. Haapa pyörittää, antaa Lindforsille. Lindfors vetäisee maalin. Se oli komea kuvio tuo. Siinä pyöritettiin ja haettiin tuota tekopaikkaa ja näin ylivoimalla Lindfors pääsi tykittämään Pyrinnön 6-5 johtoon. Se oli Lindforsin toinen peräkkäinen maali. Hän tasoitti tilanteeksi 5-5 ja vei nyt siis kotijoukkueen yhden maalin johtoon. Pekka Vento aloittaa, antaa pallon tänne taakse Vesalle. Kuten ottelun alussa kerroin, tämä kaveri tuo kakkonen tuossa on aiemmin pelannut maalivahtia jopa maajoukkueessa, mutta nyt sitten on kentällä Ruusunnoksa, tavoittaa sieltä Pekka Vennon. Vento saa pallon ja saa vaparin. Sieltä kuitenkin Räty tulee hyvin kuvioihin mukaan, mutta kun Pärniä otetaan väärin, se on Virtanen, joka ottaa häntä väärin, niin Kuhat saa sieltä vaparin ja vapaaheittoahan ei suoraan saa heittää maaliin, vaan se pallo täytyy käydä toisen kanssa pelaajan kautta ennen kuin maaliheitto on mahdollista. Ja siellä on maaliheitto tekijänä Jussi Sutinen ja tilanne jännittävä edelleen 6-6. Todella tärkeästä ottelusta on nyt Porin Pyrinnöllä siis kysymys. Jyväskylän Saukot, joka on voittanut